Tervetuloa Kuluttajaliiton huijaustutkan uutisten pariin oppimaan ajankohtaisista huijauksista. Huijarit lietsovat pelkoa Interpolin nimissä. Rikolliset ovat lähetelleet huijausviestejä sähköpostitse kansainvälisen rikospoliisijärjestö Interpolin nimissä. Viestissä väitetään, että vastaanottajaa vastaan on aloitettu oikeudenkäynti, koska hän on vierailut kielletyillä verkkosivuilla. Vastaanottajaa ohjeistetaan lukemaan viestin mukana tuleva PDF-tiedosto huolellisesti sekä ottamaan yhteyttä viestin lähettäjään välittömästi. Viestin lopussa kerrotaan sähköpostiosoite, josta voi kysyä lisätietoja. Jos saat hälyttävän viestin, pysy rauhallisena. Lue viesti ensin kokonaan läpi kaikessa rauhassa. Mieti sen jälkeen, voiko viesti olla huijaus. Kiinnitä huomiota erityisesti pieniin yksityiskohtiin. Tässä esimerkissä huijauksesta kertoo muun muassa viestin lopussa kerrottu sähköpostiosoite. Aito Interpol ei käytä Gmail-sähköpostia. Älä koskaan avaa liitetiedostoja, jos viesti tuntuu epäilyttävältä. Älä myöskään vastaa huijausviesteihin, sillä vastaaminen voi rohkaista huijaria jatkamaan huijausyritystä pidemmälle. Huijauksen havaitsi Kuluttajaliitto 6. toukokuuta. Sosiaalisessa mediassa leviää onnenpyörähuijaus. Sosiaalisessa mediassa leviää nyt mainos, jonka avulla keskoksi tekeytyneet huijarit houkuttelevat ihmisiä osallistumaan onnenpyöräteemaiseen peliin. Mainoksen klikkaaminen vie huijaussivulle, jossa pelaaja pääsee pyöräyttämään onnenpyörää. Pyöräyttämisen jälkeen sivusto ohjaa pelaajan tunnistautumaan verkkopankkitunnuksilla palkinnon lunastamiseksi. Todellisuudessa tunnukset päätyvät rikollisten käsiin. Sosiaalisessa mediassa näkyviä mainoksia kannattaa tarkastella aina ensin kriittisesti. Jos jokin kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, se ei ole totta. Esimerkiksi tässä huijauksessa huijauksen kohde voi muka voittaa jopa 3 500 €. Älä syötä pankkitunnuksia sivuille, joiden luotettavuudesta et ole täysin varma. Huijauksesta uutisoi Kyberturvallisuuskeskus 8. toukokuuta. Pysy ajan tasalla uusimmista huijauksista seuraamalla Kuluttajaliiton somekanavia sekä tilaamalla huijaustutkan uutiskirje osoitteessa www.kuluttajaliitto.fi/huijaustutka. Tieto on parasta suojausta.